Polvi maha vetätä. Pidä alla tänne. Hyvin kääntyy. Ära. Käännä. Polvea vaan. Aktiivisesti polvi. Ja selkä, ota selkä. Hyvä. Polkka sen. Polkkuja läpi. Hyvä vartalo. Nyt vaan Teemu aktiivisesti lyö sinne potkuun. Vielä kohan mahata. Potkuja lyönkin perään. Lähde hakee sellaista tekniikkaa. Nyt on paljon aikaa. Nyt on polkutsen kajalle. Kaikki mennään. Vartalo. Lisää koukun perään. Sitten osu äsken samalla ja koukun perään. Kädet ylhäällä. Lisää. Se alla. Ei suitsi. Sulme. Kyllä mä ei tiedä vielä alla. Ära pusti lasta. Mä liiga pusti liiga hea. Anna pra. Nood alla viiareks. Tahaksin taas. Kuule, ollen kohtunik, see treener näitab, et alakeha sul ründaks. Alakeha üritab. Ta hakkab sulle nüüd alakeha peksta. Tahad veel? Kuule, pea alla. Ära vaata rahulikult. Tule, pea alla. Tule lihtsalt vaadata. Mida? Ei tuolla ei ole mitään hätää, anna pokurissa. Ve alla. Liigu. Ära jää seisma, liigu. Liigu.
Etukäsi ylös ja takaisin. Ai, hyvä. Edasi. Veel. Teemu, etukäsi ylös. Anna, Väsin ton. Mene suoraan takakäden koukkuun. Käät ylös. Pane. Anna sisäkin. Noin. Lisää. Tee sinne taas. Noja päällä siihen. Hyvä. Ja potkuu. Käytä sitä se pelkää niitä. Ne sattuu. Väsin ton. Etukäsi ylös. Päivä aja. Anna. Noin hyvä. Jatka samalla. Potkuja lisää. Etukäsi ylös. Etukäsi ylös. Päivä aja. Nyt takakäden yli. Oja kaitses. Käät kaitses. Liigu. Älä jää seisaan. Päivä aja. Liigu. Ja yli silloin, kun se lyö. Päivä aja. Anna. Anna nyt. Kierrätä ympäri. Ja sinne polveen vaan se reikää. Polveen. Ota se vasen käsi syvemmälle. Syvemmälle. Noin. Ja polveen. Noin. Hyvä. Ja lisää se on. Se sattuu. Noin. Ja selkää. Ja nurin se kaveri. Nyt käännä sinne oikealle. Ja päällä. Ja pidä siinä kontrolli. Lantio alas. Olkapäällä vain. Munat alas ja nyt jalat suoraan. Pidä loppuerä siinä. Anna painetta, että se ei pysty hengittämään kuntoon. Olkapää kaulalla ja painetta Teemu. Mennään sekkaan. Teemu painetta kaulalla ja olkapäällä. Pysy, ei ole monta sekkaa. Hyvä päris hästi. Ära vedä. Ja võta hammasta. Tõmba. Rahulikult maha. Karjad tuli selkeästi. Jaa, võttis jumala. Ei jaksanud. Põlvega üritab ribida asja. Võta veel keskele. Tõmba hapet. Rahulikult. Unusta kõik pähe kõrvale. Kolmas viimeinen erä. Hyvä Teemu. Hyvä juttu. Lisää, irti. Jatka vaan. Jaa, potkuu. Ja voit potkaista päähänkin. Hyvä. Irti vaan. Oikea irti. Oma ottelu vetäisyys. Ja jatka vaan saman suunnilla. Teemu vaan. Hyvä. Ja Perä. irti. Hyvä. Nyt menee täyteisesti. Noin. Hyvä. Lyö. Ja selkä. Ja nurin se kaveri taas. Kampaa sieltä alas. Hyvä. Ja ylös. Teemu ylös. Noin. Anna sitä nousta. Ja sitten saat sitä taas. Ja nyt päälle heti. Ei mitään ratkaisuja enää, että taistellaan. Teemu etukäsi ylös. Hyvä Teemu. Hyvä. Ja kunnon pääkontrolli. Aina päällä on. Polveen Pörtäkää. Anna ponta. ja potkua. Läpi on. Anna nyt. Etukäsi ylös ja potkua. Ja kaitse alas. Hyvin menee. Päivä aja. Ja oikein koukku. Anna nyt. Oikein koukku, niin kuin sovittiin äsken. Nyt. Anna nyt. Anna. Käännä. Tuo se Anneli, ota se syvemmälle. Oikea käsi syvemmälle. Hyvä. Päälle. Anna polvea vaan. Hyvä. Paini vaan. Kiitos vaan. Kädet ylös. Ja sit potkuilla. Ja sit se oikein koukku vielä. Nyt tulee oikein koukku. Siinä on paikkaa sille kyllä. Hyvä. Jatka. Uudelleen vaan. Siinä on paikkaa sille. Jatka potki. Jaksa Peel. Jaksa. Etukäsi ylös.
Ai, väga hea. Hea maha, hea maha. Vasemmalle jalalle polven paikka. Vasemmalle jalalle. Sinne vaan, lisää. Ja käännä. Anne kumpi oikein kädelle ja käännä. Saat sieltä kerran kaadettua. Jäte vaan yhteen. No irti. Ja lyö. Kaitse täällä. Väga hea. Anna edasi. Veel. Väsinud on. Pane. Veel, väga hea. Anna. Laia kaitse ennast. Anna. Nyt kaada se. Kädet on jäsen yhdessä. Kädet se. Anna nyt. Väga hea. Käännä. Ylös. Hyvä. Ja pysy siinä. Ja monti. Ylös. Ei jaksa hoidagi maas. Nüüd Kiljati, väga hea, tõmba! Väga hea.